Tervepä vaan terve kaikille ja tänään pitäisi pelata vähän Minecraftia ja ruveta kuvaa vähän Let's Playtä siitä. Juu. Tää tulee nyt ole tällainen vähän lyhyempi video, koska täytyy kohta mennä syömään ja kaikkea. Katso myöhemmin, jos tekee jotain pidempää. No niin. Tuolla on possuja. Puuta. Vihdoinkin näkyy puuta. Kauheeta lagimista taas. No, katos tästä vähän puuta. Joo. Noin. Noin. Tehdään tosta äkkiä crafting table. Tähän voitaisiin rakentaa talo. Otetaan nyt toi crafting table vaikka tuo. No tällaistakin löytyy täältä. Ei, älä mene. Sori, pahoittelen vähän lagimista, on vähän huono nettiyhteys. Mikäs tässä on tämä? Aha, pistetään normaalille. No. Tuo on vähän puuta. Nyt tehdään tosta äkkiä. Stikkejä tuohon. Oho, ei näin. No niin jes, te katsotte niin hyvin tuota seinää. Noin. No. No niin. Käydään laittamassa vähän noita näitä tuonne. Tuohon ja tuohon. Mitäs nyt lakkaa? Pääse tuostakaan ylös. Taas vähän possuja.
No nyt kyllä lagaa vähän liikaa. This game is over. I'm close to over, dog. We're in the e-home build. No mutta joo, ei tästä nyt kun tule mitään, kun tää Niin power. tykkää nyt lagittaa, niin pistetään vähän vielä puuta tähän taloon ja Niin power. Kiitos luoja. Miss my combo. huijakkaa. See, I knew I was. Why is he on this power? Kai sitä nyt voisi sitten tähän lopetella ja niin, siis pahoittelen tätä lagimista, mutta enää ei pitäisi tulla enää paljon lagimista. Kuvaamme MV3, koitamme saada jotain klippejä ja sitten vähän Team Fortress 2 ja vähän kaikenlaista Left 4 Deadia ja tällaista. Mutta jos haluatte nähdä lisää, niin subatkaa. Se on moro!